Hyvää päivää kaikille! Me ollaan Vappaat tyylit ja esitellään teille improvisoitua freestyle-räppiä. Meikä sortunut tappaamaan vaikka et tää saa makaraa. Ja sieltä joku juoksee tonne, no niin. Mä valvon aika moneen, ainakin 12 asti, mutta elämää ei kannatsi ottaa vakavasti. Hei anteeksi, mutta sieltä ei saa kulkea, sen takia tää reitti pitää sulkea. Tulehan nyt sieltä nyt takaisin, no minun vuoksi, niin miksi sä palaisit? Saisiko tähän väliin vaikka yleisöstä jonkun mahdollisen ammatin? Kirvesmies. Mikä? Kirvesmies. Kirvesmies. Joo. Olisiko jotain eksoottisempaa? Arkkitehti. Mikä niillä oli tänään? Otetaan arkkitehti. Noniin, arkkitehtinä joka rakennus on iso. Jos olisin arkkitehti, niin rakennukset menis vinoon. Se johtuu siitä, kun aina töissä saattaisin ryypätä ja tulisi aina pomo siihen viereen kyyläämään. Mä mietin, että mikä on talon hinta. Kyllä mä osaan käyttää kynä ja viiutinta. Ja sitten piirrän vaan kaikkea kaavioita. Noniin, mä rakennan jopa isoja valtioita. Kaikki alamaiseni ois apinoita. Ja mä kertoisin niillekin päin siitä, mitä mä näen. Tää viimeinen setti. Siinä mitä mä näen. Ja sitten siellä alkaa kädet läpyttää. Noniin, ja ne menee tolleen, tolleen ja tolleen. Ja mäkin tänään valvon, enkä tiedä yhtään moneen. Noniin, otetaan siitä ihan kunnolla. Tää mies näköjään juo kerran jo pullosta. Elikkä pullon suusta, onhan täällä jo aika kuuma. Elikkä myöskin passaa juomaan. No mä oon juoppa ja sanon sen suoraan. Noniin, mulla on myöskin tommonen punainen paita. Ja mulla on liikavarpaita. Ja mulla on myöskin mutsia faija ja kaikkea tommosia siidereitä. Noniin, no eipä. Ei siinä mitään, tää on vaan... Meillä on vielä aikaa. You. You.